Hyvää huomenta. Olen Sari Kurikka, Kelan asiantuntijalääkäri ja lasten tautien erikoislääkäri. Ja minun aiheenani on lapsen kuntoutustarpeen tunnistaminen. Ja kun me puhumme lapsen ja nuoren kuntoutustarpeen tunnistamisesta, on hyvä tiedostaa, mitä erityisyyttä lapsen ja nuoren kuntoutuksessa on verrattuna aikuisten kuntoutukseen. Lapsen ja nuoren kasvun ja kehityspolun mahdollistamista, tukemista ja harjaannuttamista on lapsen kuntoutus, ja siinä huomioidaan voimavarojen ja kehityskyvyn tilanne. Ja ennen kaikkea kuntoutus on ohjauksellista, ympäristön ymmärryksen lisäämistä, lapsen ja nuoren pulmista, mutta myös vahvuuksista ja niiden hyödyntämistä arjessa ja ympäristön muokkaamista lapselle paremmin sopivaksi, esimerkiksi sopivin tukitoimin. Ja lapsen ja nuoren arkeen integroituvaa jatkuvaa toimintaa, jossa terapiassa tehdyt harjoitteet ja opitut taidot siirtyvät vähitellen osaksi lapsen arjen toimia ja harrastuksia. Kuntoutustarpeen arvio käynnistyy, kun huoli herää. On sitten huoli varhaiskasvatuksessa, koulussa, lastenneuvolassa, kouluterveydenhuollossa, vanhemmilla tai nuorella itsellään. Joskus myös lapsen tai nuoren kaveri tai harrastuspiiri tuo esiin huolen jostain asiasta lapsen kehityksessä tai käytöksessä tai voinnissa. Puheeksi ottaminen on tärkeää ja arvioprosessin aloittaminen. Kerätään tietoja vanhemmilta lapsen voinnista, käytöksestä, samoin varhaiskasvatuksesta tai perusopetuksesta. Pyydetään arvioita eri erityistyöntekijöitä, tässä tarkoitetaan niin psykologia, toimintaterapeuttia, puheterapeuttia, fysioterapeuttia. Ja myös lääkärin vastaanotolla lapsen tutkiminen ja perheen kohtaaminen. Ja ennen kaikkea on tärkeää, että perhe tietää ja ammattilaiset päättävät, kuka ottaa vastuun tilanteesta. Eli ovatko lapsen pulmat jonkun muun ongelma vai meidän kaikkien asia, aikuisten ja organisaatioiden. Kuntoutustarpeen arvio käynnistäminen tarkoittaa, kun huoli on herännyt, määritetään moniammatillisesti, mitkä ovat suurimmat vaikeudet ja mitä voidaan tehdä jo ennen tutkimuksia, diagnoosin asettamista tai lääketieteellistä kuntoutusta. Tärkeää on määrittää varhaiskasvatuksen tai koulun pedagoginen tuki, minkälaisia toimia on olemassa, mitä tarvii tehostaa, mitä tehdään toisin. Ja huomioida perheen tarvitsema sosiaalinen tuki, tarvitaanko taloudellista tukea, jotta voidaan edes harkita kuntoutusta lapsiperheen sosiaalityön tai lastensuojelun tukitoimia ja niihin liittyvää perhetyötä tai perhekuntoutusta, sosiaalista kuntoutusta. Samoin siinä vaiheessa, kun odotetaan esimerkiksi pääsyä erityistyöntekijälle, joka arvioi kuntoutustarvetta, niin sitä ennen jo kouluterveydenhuollon tai oppilashuollon kannattelevia toimia. Ja arvion lähettäminen ei vielä ole kuntoutusta. Ja sen takia on tärkeää tietää hoitava taho, kuka seuraa, kun odotetaan seuraavia askeleita kuntoutustarpeen arviossa tai seuraavia askeleita, kun määritetään kuntoutusta. Ja välttämättä, kun arvioidaan kuntoutustarvetta, se ei johdakaan mihinkään lääketieteelliseen kuntoutukseen, vaan harkintaan ja suositukseen muista tukitoimista ja seurannasta. Kuntoutustarpeen arviointi ei ole välttämättä helppo eikä yksiselitteinen asia. Perheen sosioekonominen asema voi vaikuttaa
viime aikoina on ilmestynyt julkaisuja, joissa puhutaan paljon tästä lasten sairastavuudesta ja tuen tarpeesta liittyen perheen sosioekonomiseen asemaan. Yksi hyvä Pelastakaa lapset ry:n raportti Lapsen ääni 2023 on hyvin koskettava, jossa lapset kertovat omista kokemuksistaan, voinnistaan, sairastavuudestaan ja pärjäämisestään. Ja raportin yksi tämmöinen nostettu tunnuslause on, tuntuu, että on niin erilainen kaikista. Samoin haluan nostaa tähän toisen merkittävän raportin, eli ITLAn raportin lapsiperheköyhyydestä ja lapsen oikeudesta terveyteen, eli samalta viivalta projektin tuloksiin. Ja niistä kaikista tuodaan esiin sitä, että perheen kasaantuneet vaikeudet vaikuttavat perheen ja lapsen kokemukseen omasta pystyvyydestä, hyvinvoinnista ja elämänlaadusta. Ja perheen voi olla vaikea määrittää, mihin ongelmaan ensisijaisesti tarvitaan apua. Onko se ensin perhetyötä, muuta tukea, ennen kuin ilmeistä tarvetta puheterapiaan. Ja kun vaikeudet ovat kasantuneet ja kenties pitkittyneet ja sitä kautta myös lapsen oireet lisääntyneet, on ammattilaistenkin vaikea välillä arvioida, mikä olisi se ensisijainen lapsen ja perheen hoidon ja tuen suunnittelussa aloitettava asia. Kuntoutustarpeen arviossa olisi huomioitava koko perhe. Ja vaikka lapsen ja nuoren kuntoutustarve olisi ilmeinen, perheen kokonaistilanne vaikuttaa. Vanhempien voimavarat ja terveydenlukutaito. Ja tulisi tunnistaa riskilapset, ja tässä tarkoitan riskilapsilla yhtä hyvin lapsen somaattisia sairauksia, esimerkiksi keskosena syntynyt ja paljon alkuvaiheessa pulmia ollut lapsi, tai lapsen muu vakava somaattinen sairaus, ja yhtä lailla myöskin sitten riskilapset, joilla on perheessä paljon huolia ja vaikeuksia. Niin nämä riskilapset tulisi tunnistaa ja aloittaa sosiaalinen ja pedagoginen tuki ja kuntoutus mahdollisimman varhain, ennen kuin edes mietitään näitä lääkinnällisten kuntoutustarpeiden arviointia ja suunnittelua. Ja lapsen kehityksestä, siihen liittyvistä pulmista ja kuntoutustarpeista on puhuttava ymmärrettävästi vanhemmille ja tehdä perheen kanssa yhdessä suunnitelmat tukitoimista ja kuntoutuksesta. Koska onnistuneen kuntoutuksen edellytys on kuitenkin perheen sitoutuminen ja osallistaminen. Tässä on kaavio, jossa näkyy hyvin monta erilaista pallukkaa ja laatikkoa. Ja tämän tarkoitus on kuvata sitä, että kuntoutustarpeen arviokin on hyvin monitahoista. Siihen vaikuttavat lapsen oireet, pulmat ja vahvuudet. Samoin perheen pulmat, vahvuudet, päiväkodin tai koulun mahdollisuudet tukea lasta sekä sitten päiväkodin ja koulun näkemys, mitä lapsi tarvitsisi tukea arkeensa, opiskelunsa ja perheen näkemys, mitä he tarvitsevat tukea arkeen ja lapsen ja perheen näkemys, mitä kuntoutusta lapsi tarvitsisi. Siihen vaikuttaa hoitopäätökseen tehdyt arviot lapsen vahvuuksista ja pulmista, perheen motivaatio, erilaiset hoitosuositukset, mitä missäkin tapauksessa, missä pulmassa kannattaa kuntouttaa. Myös saatavilla olevat hoitomuodot ja kuntoutusmuodot. Ja mitä lapsi on aiemmin saanut tukea tai hoitoa kuntoutusta ja mitä suunnitellaan nyt eteenpäin. Eli tämä on monen eri tekijän synteesi. Kuntoutuksen asema nuoren elämässä voi olla hyvä lisä
mutta se ei kompensoi esimerkiksi elämänhallinnan puutteita. Lapsi saattaa kipeästi tarvita kuntoutusta, mutta tietyt perusasiat täytyisi olla kunnossa. Väsynyt lapsi, joka syö huonosti, on liikaa ruutuaikaa käyttävä, ei pysty omaksumaan uusia taitoja. Me emme voi kantaa vettä kaivoon, vaan kuntoutus tarkoittaa lapsen aktiivista osallistumista. Kuntoutus tarkoittaa myös vanhempien aktiivista ottautumista mukaan lapsen kuntoutukseen. Kuntoutuksella ei myöskään korvata lapsen yksinäisyyttä tai kaverien puutetta, ei myöskään harrastusten puutetta. Ja vanhempien hoitamattomia terveysongelmia tai jaksamattomuutta me emme kuntoutuksella saa kohennettua. Ja haluan tässä vaikka vähän toistankin itseäni niin puhua tästä hoitavan tahon puuttumisesta. Se on kanssa sellainen asia, joka voi estää kuntoutuksen etenemistä ja hyödyllisyyttä niin hyvin kuin se voisi olla mahdollista. Ja meidän pitää kuntoutuksen yhteydessä huomioida nämä yhteiskunnan tukitoimet. Eli varhaiskasvatuksen tai perusopetuksen riittävän vahvat tukitoimet muun kuntoutuksen ohella. Ja vanhempien ohjaaminen ja tukeminen. Koska lapsen kuntoutus vaatii aina vanhemman aktiivisen roolin ja vastuun ottamisen lapsen kehityksen tukemisessa. Ja lapsen harrastuksissa voi yhteiskunnan tukitoimet tulla vastaan. Lapsi voidaan ohjata kuntoutuksen ohella erilaisiin niin sanottuihin hönsäkerhoihin, erityisryhmiin harrastamaan. Ja perhe saattaa samalla tarvita myös muuta yhteiskunnan tukea, jotta voi tukea sitten puolestaan lapsen kehitystä ja kuntoutusta. Kuntoutustarpeen arvion muistisääntönä on, miksi lapsi tarvitsee kuntoutusta, mihin vaivaan, oireeseen tai sairauteen. Miten kuntoutus olisi parasta toteuttaa? Laitoskäynteinä, koulupäiväkotikäynteinä, kotikäynteinä ja mihin kuntoutuksella pyritään, mihin asiaan pyritään vaikuttamaan ja mikä on lapsen suotuisin kehitysikä kuntoutukselle. Kehitysikä ei välttämättä ole sama kuin lapsen kalenteri-ikä. Ja mitä kuntoutusmahdollisuuksia on olemassa ja perheen saavutettavissa. Eli kuntoutuksen tarve on monikerroksista. Me voimme todeta kuntoutuksen tarpeen. Tavoitteet tulisi asettaa yhdessä perheen ja lapsen kanssa, lapsen kehitysikä huomioiden ja hänen kykynsä ymmärtää asioita huomioiden. Ja kuntoutukselle tulisi asettaa konkreettiset tavoitteet. Ja kuntoutusmuodon tulisi olla oikeellista. Eli tämä tarkoittaa sitä, että valitaan sellainen kuntoutus, joka lapselle niissä vaivoissa, mitä hänellä on, ja siinä kehitysvaiheessa on, eikä valita sitä, joka olisi juuri nyt saatavilla. Eli tässä voi todeta esimerkkinä rajanvetoa esimerkiksi, tämä ei koske tietenkään ihan pieniä lapsia, rajanvetona puheterapian ja neuropsykologisen kuntoutuksen lukivaikeuksissa esimerkiksi. Ja kuntoutuksen tulisi olla oikea-aikaista lapsen kehitysvaiheeseen liittyen. Ja tässä edellinen mainitsemani esimerkki toimii myöskin. Ja kuntoutuksen vaikuttavuutta voidaan mitata sillä, että lapsen elämän laatu paranee. Hän kokee arjessa pärjäävänsä paremmin, kun on saanut kuntoutuksesta apua. Kuntoutustarpeen arvioinnissa
sairaudet, miten on hoidettu, mitä on kuntoutettu tähän asti, miten se on vaikuttanut, mitä rajoituksia nämä sairaudet asettavat ja mitä tukea tarvitaan. Ja arvioida lapsen toimintakykyä suhteessa ikätasoon. Ja mitä pienemmästä lapsesta on kyse, niin tässä tulee myös tätä rajanvetoa, että onko kyseessä taitojen kypsymättömyys harjaantumattomuuden vuoksi vai kehityksellisiä pulmia. Ja myös tämä on huomioitava, että onko lapsen oireilussa mukana vanhemman oireilua tai perheen hankalaa tilannetta. Eli myöskin vanhempien voimavarat tulee huomioida ja vanhempia tukea. Ja on tärkeää määrittää, mitä tehdään ensin ja kuka seuraa vaikuttavuutta. Minkälaista kuntoutusta aloitetaan, useammanlaista lääkinnällistä kuntoutusta vai pedagogista, sosiaalista vai lääkinnällistä kuntoutusta kaikkia yhtäaikaisesti. Ja myös se, kuinka paljon lapsi kehitysikänsä puolesta jaksaa kuntoutusta omaksua sillä hetkellä. Ja huomioida nämä muut tukitoimet. Ja lapsen toimintakyky arjessa verrattuna ikätasoon. Siitä vielä muutama sananen. Eli omatoimisuus ikätasoon verrattuna puheen tuottamisessa, ymmärtämisessä, vuorovaikutustaidoissa, liikunnallisissa taidoissa, miten lapsen oppiminen sujuu, tunnesäätelytaidot, onko lapsella ikätasoon verrattuna ylimääräistä tuen tai valvonnan tarvetta, miten jokapäiväiset toimet sujuvat ja miten lapsen leikkitaidot, kaverisuhteet ovat. Ja sitten lapsen erityispiirteet vielä yksilöllisesti kuvailtuna, kun mietitään näitä lapsen kuntoutustarpeita tai tehdään lapselle kuntoutussuunnitelmaa. Eli onko lapsella aistiherkkyyttä, aistihakuisuutta, kömpelyä, arkuutta puhumisessa tai liikkumisessa, kaverisuhteissa ja onko erilaisia vuorovaikutuksen pulmia, käytöksen pulmia. Ja vielä tähän loppuun yksi esimerkki lapsesta, kun tarkastellaan kuntoutustarpeen tunnistamista. Ville on 5-vuotias, villi, leikki-ikäinen poika, jonka puhe on vielä epäselvää. Ville ei aina noudata ohjeita. Hänen toimintansa on lyhytjänteistä. Hän on myös kömpelö ja törmäilee. Ja vähän väliä on tilanteita, jossa hän joutuu niin sanotusti puhutteluun, kun ei ole malttanut odottaa vuoroaan, tekee jotain ennen kuin ajattelee. Tulee kavereiden kanssa hiukan kahnauksia. Miten tällaista lasta arvioidaan kuntoutustarpeen näkökulmasta? Mitä asioita pitäisi selvittää ensin? Ohjaanko puheterapeutin arvioon? Tutkitutaanko kuulon, näön? Ohjaanko psykologin tutkimuksiin, toimintaterapeutin arvioon? Onko lapsella monia päällekkäistyviä pulmia vai onko yksi yksittäinen pulma? Ja minkälaisia tukitoimia lapsella on tähän mennessä? Onko kuntoutustarvetta? Ja tässä edellä mainitut erityistyöntekijöiden arviot ja tutkimukset on huomioitava. Ja ennen kaikkea vanhemman näkemys. Ja sitten varhaiskasvatuksen palaute, minkälaista se arki siellä varhaiskasvatuksessa päivittäin on. Eli kun tarkastellaan Villen käytöstä ja olemusta, niin voimme löytää 3 tarkasteltavaa asiaa puheen tuottamisen ja ymmärtämisen pulmia. Onko lapsella suun motoriikan ongelmia, josta tulee tämä puheen epäselvyys?
artikulaatiopulma, tuleeko kyseeseen laajempi kielellinen kehityshäiriö, onko hänellä kenties vuorovaikutuspulmia autismikirjopiirteisiin liittyen, vai alentunut kuulo, joka tekee pulmia sekä puheen ymmärtämisessä että tuottamisessa, vai onko hänellä laajempi kehitysvipe. Kun Villen toiminta on lyhytjänteistä, onko hänellä tarkkaavuuden pulmia unen puutteesta johtuen, runsaasta ruutuajasta johtuen, joka on vaikuttanut hänen keskittymiskykyynsä olennaisesti, vai onko hänellä tarkkaavuuden pulmien lisäksi myös kielellisen kehityksen pulmia. Onko hänellä kenties hahmotuspulmia, ja kun hän on tällainen menevä, koheltava poika, onko hänellä aistisäätelyn pulmia, minkä vuoksi hän hakee voimakkaita aistituntemuksia sillä törmäilyllä ja nopealla liikkumisella, ja se tekee hänen liikkumisestaan kömpelöä, vai onko hänellä myös liikunnallisia pulmia? Onko motorisessa kehityksessä viivettä, vai onko hänellä näönkäytössä pulmia, ei näekään, samalla lailla sen takia törmäilee, hahmotuspulmia, ei hahmotakaan asioita, tai näitä aistisäätelyn pulmia ja aistihakuisuutta, vai onko liikunnalliset pulmat osana impulsiivista käytöstä, vai onko kömpelyys siitä, että Ville ei olekaan saanut harjaannuttaa taitojaan. Hän ei ole opetellut juoksemaan pihalla, kiipeilemään pihalla, harjoitellut pyörällä ajoa tai muuta vastaavaa. Häntä onkin esimerkiksi suojeltu liikkumasta, kiipeilemästä, koska hän on impulsiivinen ja nopea liikkeissään, ja häntä on täytynyt valvoa tavallista enemmän, ja niinpä hän ei ole saanut harjaannuttaa taitoja. Kuntoutustarpeen tunnistamisesta. Ville aivan selvästi tarvitsee vahvan tuen varhaiskasvatuksessa. Se voi tarkoittaa kuvakortteja, jolla hahmotetaan Villelle, mitä seuraavaksi tapahtuu, ja se auttaa ennakoinnissa. Ja Ville saattaa tarvita omat selkeät ohjeet ja rauhoittumistilan, erityislastentarhanopettajan ohjauksen. Eli kaiken kaikkiaan Villehän tarvitsee selvittelyä ja tietoa pulmista, miten häntä tukea arjessa. Ja usein se edellyttää moniammatillista tarkastelua, mitä tutkitaan ensin ja mitä kuntoutetaan ensin. Ja valinnan vaikeutta voi syntyä siinä, että lapsi saattaisikin tarvita jo samanaikaisesti monta tukea. Ja moniammatillisesti tarvitaan silloin päätöksiä, aloitetaanko kielellisen kehityksen vaikeuksiin, jos niitä puheterapeutin arviossa ja psykologin arviossa on todettu selkeästi niin, että kuntoutustarve on. Ja tehdäänkö tätä kuntoutusta ensin vai aloitetaanko saman aikaan hienomotorisiin pulmiin toimintaterapiaa, jos toimintaterapeutti on todennut selkeitä aistisäätelyn pulmia, hienomotoriikan hahmotuksen pulmia. Ja tarvitseeko perhe kenties lastenpsykiatrian tukea lapsen mahdollisiin neuropsykiatrisiin oireisiin, eli tarkkaavuuden tai jopa autismin kirjon epäilyn pulmiin, tai tarvitseeko perheneuvontaa, perheneuvolaa kasvatuspulmiin. Ja tässä aikaisempaan esitykseeni edellisiin videoihin viitaten on huomioitava se, että perheen voimavarat tulee huomioida. Ja vaikka meillä ammattilaisilla tuntuisi olevan kiire hoitaa kaikki asiat kerralla, on tärkeää pysähtyä miettimään, miten parhaiten tuetaan lapsen kasvua ja kehitystä niin, ettei perhettä ja lasta näy
näännytetä kuntoutuksella, vaan oikeasti tuetaan ja limittäin asioita lisätään, kuntouttavia toimenpiteitä, tukitoimenpiteitä niin, että kasvua ja kehitystä tuetaan suotuisasti eteenpäin ja perhe tähän pystyy sitoutumaan. Näytän tässä lopuksi vielä muutamia kuntoutustarpeen tunnistamisen ja kuntoutussuunnitelman apuna olevia hyödyllisiä linkkejä. Käypähoitosuosituksista löytyy ja uudet valtakunnalliset lääkinnälliseen kuntoutukseen ohjautumisen perusteet, ICF lasten kuntoutuksessa, lapsen ja nuoren hyvä kuntoutus, lapsen edun toteutuminen kuntoutuksessa ja lapsen ja nuoren hyvä kuntoutus, lasten neurologiyhdistyksen kuntoutustyöryhmän suositus ja kuntoutussuunnitelma ja tavoitteet, julkaisu ja myös syventyen ADHD-potilaan etuuksiin lääkärilehden kirjoitus ja nyt ihan uusi julkaisu tullut lapsen autismikirjon häiriön palvelutarpeista, mutta sitä en ehtinyt tähän enää diaan liittää mukaan, mutta siitäkin on uusi julkaisu tullut, johon kannattaa tutustua. Ja päätän esitykseni tähän. Kiitos.